Onpa mukava olla täällä isossa kyrössä. Minä en ole tässä rukoushuoneessa aikaisemmin ollut. Minä olen kuullut tästä seurakunnasta paljon hyvää. Ja olen kuullut, että teillä on paljon vapaaehtoisia täällä. Ja alkuseurakuntahan toimi vapaaehtoisin voimin. Ja he toimivat jopa niin, että kaikki olivat yhtä jatkuvasti ja jakoivat myöskin peräti sitten kaiken, mitä heillä oli. Ja he kokoontuivat kodeissa ja mursivat leipää ja julistivat evankeliumia, mutta sitten se opetus ja kaikki sellainen yhdessäolo, uskovien yhteinen kokoontuminen, se tapahtui kodeissa. Ja historia kertoo ja perimätieto kertoo, että jopa 300 ensimmäistä vuotta alkuseurakunnat, ensimmäiset seurakunnat kokoontuivat kodeissa. Ja työ meni voimakkaasti eteenpäin, evankeliumi levisi oikeastaan joka paikkaan sen aikaiseen maailmaan sillä mielessä, että Tuomaskin meni jopa Intiaan asti. Mutta se oli se maksu ja hinta evankeliumista, mitä silloin julistettiin, että se ei antanut tätä ajallista menestystä ollenkaan, vaan kaikki apostolit, ne 12, Pietari, joka oli Jerusalemin seurakunnan johtaja, hänet ristiinnaulittiin pää alaspäin. Perimätieto kertoo, että kun häntä ruvettiin ristiinnaulitsemaan, niin hän sanoi, että en ole sen arvoinen, että minut ristiinnaulitaan samalla tavalla kuin Herrani. Laittakaa minut pää alaspäin. Kaikki muut opetuslapset Johannesta lukuun ottamatta kärsivät marttyyrikuolemaan. Heitä ristiinnaulittiin, heitä tapettiin, heitä sahattiin, heitä hakattiin. Ja myöskin koko seurakunta sai jatkuvasti kokea sitä, että heitä vietiin myöskin leijonien eteen. Siellä oli Roomassakin kymmenien tuhansien kokoinen tämmöinen estraadi, se kolosseum, johon mahtui monia kymmeniä tuhansia ihmisiä, jotka tulivat nauttimaan siitä, mitenkä näitä ihmisiä leijonat repivät. Ja sanotaan näin, että nuo uskovat, jotka sinne vietiin leijonien eteen sinne areenalle, he lauloivat ja ylistivät Jeesusta. Ja he todella maksoivat kovan hinnan siitä, että he olivat antaneet elämänsä Jeesukselle. Mutta koko ajan väki lisääntyi ja seurakunta lisääntyi ja menestyi. Mutta se menestys oli jotain ihan muuta, mitä tänä päivänä seurakunnan menestyksestä julistetaan. Se ei ollut ulkoista menestystä, vaan se oli taivaallista menestystä. Se oli sitä menestystä, josta Jeesus sanoi, että älkää kerätkö aarteita tänne maan päälle, vaan kerätkää aarteita sinne taivaaseen. Ja on sanottu näin, että Danielin kirjassa siellä 12. luvussa 3. jakeessa, että ne, jotka monia vanhuskauteen saattavat, loistavat kuin tähdet kerran kirkkaudessa. Eli sellainen laulu, jota aikanaan paljon kuuntelin nuorena evankelistana, tai en ollut vielä edes evankeliumin työssä 70-luvulla, pastori Juhani Eriksson, vapaakirkollinen pastori, lauloi tällaista laulua, että oi mun aatokseen saa, kotiin kultaisehen, luokse Jeesuksen ystäväni. Kyllä kruununi on, mutta mietiskelen, onko tähtiä kruunussani. Onko tähtiä kirkkaita kruunussani,
kun on päättyneet taistelut maan, kerran sieluja, joita mä voittaa sain, Herran luonako kohdata saa. Ja se oli heidän se pääomansa, mitä he keräsivät. Nuo kalliit sielut, mitä he yrittivät voittaa kaikin keinoin. Ja Raamattu sanoi, että joka päivä lisääntyi se väki, mikä halusi antaa elämässä Jeesukselle. Vaikka he tiesivät, että se johti vaikeuksiin, se ei johtanut ulkoiseen menestykseen eikä onneen, vaan se johti päinvastoin monet sinne leijonien eteen. Ja tämä oli seurakunnan menestymisen salaisuus, että he todella uhrasivat elämänsä siihen, että he julistivat evankeliumia, vaikka tiesivät, että siitä ei hyvä seuraa ajallisessa mielessä. Mutta heidän mottonsa oli koko ajan, Maranata, tule Herra Jeesus. Koska Jeesus oli luvannut siellä, moni oli silmin näkijä siinä. Jeesus oli luvannut siellä Öljymäellä, että minä tulen takaisin. Älkää huolehtiko, minä tulen takaisin. Ja Jeesus lupasi tulla siihen, mistä hän lähti Öljymäeltä. Ja hän tulee pian. Mutta jo alkuseurakunta odotti Jeesuksen paluuta. Ja uskon, että sen takia myöskin he kestivät kaiken ne vainot ja kaikki kidutukset. Ja sen takia monet kestävät tänäkin päivänä. Ja se, että marttyyrien veri on vuotanut ja vuotaa, niin siellä kuitenkin on ne kalleimmat helmet syttymässä aikanaan niiden uskovien kruunuihin, jotka kerran siellä kulkevat kultaisella kadulla ja ylistävät Jeesusta. Ja tämä on ollut minun sydämelleni tänä aamuna, ja minä olen ajatellut sitä, että mitenkä päinvastoin on kääntynyt tämä evankeliumin julistus monta kertaa. Nimittäin se kääntyy jo siinä 300 vuoden jälkeen. Tuli valtion uskonto ja määrättiin papit, papisto, joille alettiin maksaa palkkaa. Tuli pappissääty ja papit elivät semmoista ihan hyvää tasoista elämää, he saivat hyvää palkkaa ja kristin uskosta tuli valtion uskonto. Ja sen myötä alkoi satojen vuosien pimeys. Pyhän hengen toiminta lakkasi. Uskon kyllä, että maanalainen seurakunta on aina toiminut. Mutta sinänsä se voimakas työ, mikä oli alkanut silloin ensimmäisenä helluntaina, kun Jeesus lähetti pyhän henkensä ja opetuslapset täyttyivät pyhällä hengellä ja julistivat siinä ensimmäisen saarnan. Pietari piti siinä helluntaipäivänä voitelussa ja juuri pyhän hengen täyteyden saatuaan. Hän oli heikko mies, hän oli pahasti langennut mies ja hän siinä sai tuon voitelun ja tuon pyhän hengen täyteyden ja siinä hän saarnaa ja 3000 ihmistä kerralla tuli uskoon. Ihmisiä parani, ihmisiä tuli uskoon kaiken aikaa. Se oli joka päiväistä asiaa ja se oli myös koko seurakunnassa, koko alkuseurakunnassa. Ja se johti siihen, että seurakuntalaiset kokoontuivat kodeissa, jatkuvasti mursivat leipää ja kokoontuivat siellä kodeissa. Heillä oli yhteinen sydän, yhteinen usko, yhteinen henki ja pyhä henki toimi ja seurakunnan raja kulki sydämeltä sydämelle. Ja siellä ei voinut olla puoliksi uskossa. Siellä ei voinut olla osittain uskossa. Oli pakko olla täysillä tai ei ollenkaan, koska pyhä henki toimi niin voimakkaasti, että Herran henki paljasti välittömästi, jos joku yritti olla jotain muuta. Ja siinä oli esimerkiksi Ananias ja Sapira, me muistamme sen.
He yrittivät, he jakoivat, he myivät omaisuutensa niin kuin muutkin olivat myyneet. Siis sehän oli vapaaehtoista, ei ollut mikään sääntö, vaan vapaaehtoisesti kaikki jakoivat toisilleen, että ei ollut ketään puutteen alaista. Oli tasaista, sillä tavalla jaettiin kenelle, mitä tarvitsi, ne jakoivat. Ja sitten Ananias ja Sapira, jotka jättivät osan sinne itselleen ja toivat sitten. Ja ensin tuli se toinen aviopuoliso, se Ananias tuli siinä. Ja oliko se Ananias, se taisi olla ensin. Ja joka tapauksessa jompi kumpi tuli ensin. Ja Pietari kysyi, että tällä hintaa, kun te myitte sen talon, niin juuri tällä hintaa. Miksi sinä valehtelet Jumalan pyhälle hengelle? Miksi sinä valehtelet? Miksi et voinut kertoa totuuden, että piditte osaan itselläni? Ja siihen Ananias kaatuu kuolleena maahan. Nuoret miehet kantavat hänet ulos. Sitten tulee Safira. Ja sama kysymys. Ja Safira vastaa samalla tavalla. Safira kaatuu kuolleena maahan. Se oli jotenkin niin toisaalta hyvin rajua, mutta uskon, että se vaati sen, että seurakunta pysyi puhtaana. Koska Jumala ei voi ilmestyä muualla kuin siellä, missä on puhdasta. Hänen tulensa palaa vain siellä, missä on puhtaat astiat, puhtaat sydämet. Raamattu sanoi, että autuaita ovat puhdas sydämissä, että he saavat nähdä Herran. On merkillistä siinäkin, että nuorisotyö oli siihen aikaan aika erikoista verrattuna tähän aikaan. Nuorisotyö oli sitä, että he kantoivat kuolleita ulos. Näin oli Jumalan seurakunta alussa. Mutta minä näen jotenkin sieluni silmillä, että olemme menossa jotenkin samanlaista aikaa kohden. Uskovat sydämeltä sydämelle yhdistyvät, jotka haluavat koko sydämisesti palvella Jeesusta ehyellä sydämellä, puhtaalla sydämellä ja etsivät koko sydämestänsä siellä kotialttarilla Jeesus Herraa ja tuovat sitten sen sydämensä tilan tänne yhteen. Ja kun sydämen tasolla kulkee rajaa ja me yhdistymme sydämen tasolla, siinä Pyhä Henki alkaa vaikuttaa voimakkaammin ja voimakkaammin. Ja minä uskon, että Pyhä Henki, Jumala, vie työnsä päätökseen. Mutta tällä aikaa vielä me elämme hyvin, hyvin surullista aikaa täällä Suomessa. Minä olen muuten, jos Herra suo, niin 2 viikon päästä tähän aikaan juuri laulamassa Singaporessa. Niin juuri. Olen jo lauluni laulunut, aikaero on 6 tuntia, toisella puolella maailmaa. Yli 30. kerta sinne ja sieltä sitten menemme Jakartaan, Indonesian pääkaupunkiin, ja siellä olemme vaimoni kanssa parisen lähes 2 viikkoa, ja siellä on tilaisuuksia myöskin sitten, ja Singaporessa 1 kuukauden matka, mikä on edessäpäin tässä taas. Ja minun vaimoni aina tapaa sanoa tuolla Aasian matkoilla, kun olemme, että täällä tulee uudelleen uskoon. Hän on ollut tietenkin 40 vuotta jo uskossa, mutta hän sanoi, että nämä ihmiset on niin oikeasti tosissaan tässä uskossa, että täällä tulee itsekin ihan kuin uudelleen usko. Ja sitä minä odotan vielä täällä Suomen Siionissa, että todella Jumalan tulet syttyvät, että alkaa jotain semmoista tapahtua, että me uskovat sytymme voittamaan sieluja. Maksoi mitä maksoi. Ja mulla on tässä tekstinä tälle aamulle hyvin semmoinen erikoinen teksti. Tämä on Luukkaan 19. luku 41. jae.
Ja kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä. Aamen. Jeesus katselee Jerusalemin kaupunkia ja hän on siellä kauempana, hän kuitenkin katselee sitä Jerusalemin kaupunkia ja näkee sen kaupungin ja hän katselee, koska hän näkee, hän tietää kaiken, hän näkee nykyisyyden, hän näkee tulevaisuuden, hän näkee menneisyyden samaan aikaan. Jumala on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän ei muu, hän on sama. Ja Jeesus näkee sen tilanteen, mikä siellä on, tuo meno, tuo karkelo, tuo juhlameininki, tuo päivittäinen ilo ja tavallinen arkipäivä siellä, meno ja tulo ja kaikki niin kuin on normaalisti. Mutta Jeesus näkee muutama 10 vuotta eteenpäin. Ja silloin hän itkee. Hän näkee, koska vuonna 70 jälkeen Kristuksen syntymän oli Jerusalemin tuho. Roomalainen armeija tuhosi koko kaupungin, poltti koko kaupungin, koko Jerusalemin kaupungin. Historia kertoo, että jopa vähän yli 1 miljoona ihmistä kuoli tuossa. Ja Jeesus näkee tuon tilan. Ja Jeesus sanoikin siinä, että voi jospa tietäisit, Jerusalem, mikä sinun rauhaasi sopii, mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu. Leipolku Jerusalemi, myös mestari siellä tihii. Hän katseli kansa kaupungin, katseli kyyneli. Oi katsokaa mestarin kasvo, sääliä jos rakkautta sä tahdot, kiiruhda Jeesuksen luo. Hän itkien katsoi kansaa, synnissä vaeltavaa. Tanssi karkelo kauaksi kantaa, se valtaansa ihmiset saa. Oi ihmiset, kauan ei aikaa nauttia synnistä voi. Vielä hän anteeksi antaa. Synnit, jos hylkäät sä pois. Oi katsokaa mestarin kasvo, sääliä hellyyttä luo. Jos rakkautta sä tahdot, kiiruhda Jeesuksen luo.
Oi ihmiset, kauan ei aikaa nauttia synnistä voi. Vielä hän anteeksi antaa synnit, jos hylkää sä pois. Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella, sitä vain ei aina huomata, sanoo Jobin kirja. Jobin kirja on ihmeellinen kirja, niin kuin koko Raamattu. Mitä enempi sitä lukee, minäkin olen nyt lukenut sitä 50 vuotta joka aamu. Vähän tietysti, mutta kuitenkin ainakin vähän. Minulla on semmoinen tapa, että minä aamulla ensimmäisenä luen sanaa. Ja nykyisin minä herään hyvin aikaisin aamulla ja vietän sinä sen parhaan ajan Herrani kanssa. Ja siellä sanotaan näin, että hänessä on kaikki tiedon ja viisauden aarteet kätketty. Jumala on antanut sanansa, elävän sanansa, ja tuo Raamattu on hänen sanansa, Jumalan sanaa, joka on merkillisesti vaan toteutumassa myöskin kaikella tavalla, niin historiallisesti, tieteellisesti ja tietysti ajallisesti kaikella tavalla. Mitä pitemmälle tämä aika kuluu, niin sitä pitemmälle myöskin tiede täytyy tunnustaa. Tiede toteaa, että tuo pyhä Raamattu, Jumalan sana, on niin kuin se on kirjoitettu. Se ei ole symboliikkaa. Se on juuri niin kuin se on kirjoitettu. Ja tietysti sitä voidaan järjellä tutkia ja sanoa, että siellä on noin ja noin. Ihmiset, jotkut voi kirjoittaa vaikka väitöskirjoja ja väittää, että ei se, että se on näin ja se on näin. Mutta kun Pyhä Henki avaa tuon sanan, niin voi sanoa näin, että siellä on kätketty kaikki tiedon ja viisauden aarteet. Se on aarrekammio, josta voi ammentaa joka päivä uutta. Vaikka yhdestä Raamatun jakeesta, sieltä voi ammentaa aina vain uutta ja uutta, kun Pyhä Henki tekee sen eläväksi. Ja jopa tieteellisesti. Pekka Reinikainen on kirjoittanut kirjan, joka nyt on varmaan jo ilmestynyt. Sen kirjan nimi, hän on siis lääkäri, joka on tutkinut näitä asioita paljon. Hän on tieteellisesti todistanut ja näyttänyt toteen, että tieteellisesti on totta vedenpaisumus, tieteellisesti on totta tuo luomiskertomus, jopa ihmiskunnan ikä on tieteellisesti totta Raamatun valossa myös. Se ei ole niin kuin väitettiin, niin kuin evoluutioteoria sanoi, että miljardeja vuosia sitten on räjähtänyt. Ei ole räjähtänyt, eikä ole ihminen kehittynyt miljardeja vuosia alkulimasta kalaksi ja sieltä apinaksi ja sitten istumme täällä. Ei ole, ei pidä paikkansa. Tieteellisesti todistetaan tänä päivänä, ja tuo Pekka Reinikainen on kirjoittanut kirjan, tällaisen kirjan, että Darwin, sinä hävisit, Jeesus voitti. Nimittäin ihmiskunnan ikä on todella 6000 vuotta tieteellisesti todistettu. DNA:n perusteella. Kun DNA löydettiin, keksittiin tai löydettiin, miten se nyt sanotaan, ja DNA:n perusteellahan tutkitaan tänä päivänä rikoksia, ja se on kyllä tarkkaa.
DNA:sta pystytään, se on kun ihmisen sormenjälki tai silmän iirisko, se on kohta, kun tuollakin Aasiassa, ne ei, kun menee tullin läpi Singaporessakin ja Tokiossakin on sama juttu, että ne ei enää tutki siis sormenjälkeä välttämättä, vaan sinne kamera kuvaa silmän tuolta yhden osaan. Se on jokaisella erilainen. Ja tuo DNA, kun se otetaan vaikka hiuksesta tai ihmisen syljestä, se sieltä pääsee, sieltä saa tietää ihmisestä ihan kaikki. Sen historian, sen kaikki asiat. Ja DNA-ketjun perusteella pystytään todistamaan tieteellisesti tänä päivänä, että ihmiskunnan ikä on 6000 vuotta, niin kuin Raamattu sen sanoo. Sanokaa nyt aamen tähän, koska se on tiedettä. Se ei ole Renen puhetta eikä jonkun lääkärin puhetta, se on tieteellisesti todistettu. Ja on vaan ajan kysymys, kun evoluutioteoria romahtaa. Darwin itse aikoinaan, joka kehitti tuon hirvittävän evoluutioteorian, niin hän perui puheitaan vähän hänen kuolemaansa ja luki Raamattua. Ja sanotaan jopa, että hänen koko kotonaan pidettiin hengellinen tilaisuus, mutta se oli myöhäistä perua puheitaan. Ne oli lähtenyt jo liikkeelle. Niihin oli tullut tuo demoninen voima noihin ajatuksiin ja tuohon väittämään, että me olemme kehitytty jostain. Ja sitten siitä tuli tiede. Mutta Jumala pitää tuosta sanastaan huolen, Jumala pitää työstään huolen. Ja Jumala vie työnsä päätökseen. Ja Jeesus tulee pian hakemaan omansa pois. Minä odotan, että uskovien ylöstempaus voi tapahtua vaikka tämän kokouksen aikana. Siihen ei tarvita enää mitään ajanmerkkejä. Siihen ei ole tarvittu ajanmerkkejä pitkään aikaan. Oikeastaan jo alkuseurakunta odotti Jeesusta palavaksi. Heidän mottonsa oli Maranata, tule Herra Jeesus. Ja uskon, että sen perusteella he myöskin kestivät hyvin pitkälle ne kidutukset ja vainot ja leijonien raatelut. Kun Herra tulee hakemaan täältä, ensin hän tulee tuonne noin, ja ei hän tule vielä maan päälle, hän tulee niin, että me menemme häntä vastaan. Yhtä äkkiä toinen otetaan, toinen jätetään. Hän tulee kuin varas yöllä, ja me nousemme häntä vastaan, ja sitten alkaa karitsan häät, joista Raamattu puhuu, jotka kestävät 7 vuotta. Ja sinä aikana täällä maan päällä on vihan aika, vaivan aika. Ja miksi minä sanon näin? Raamattu sanoo, että hän pelastaa meidät tulevasta vihasta. Siis Morsiusseurakunta ei ole vihan aikana täällä. Tiedän, että on olemassa 3 koulukuntaa. Toiset sanovat, että Morsiusseurakunta otetaan ennen vihan aikaa. Toiset sanovat puolessa välissä. Jotkut sanovat, että Morsiusseurakunta joutuu olemaan vihan ajan loppuun. Mutta minä väitän muutamien Raamatun kohtien takia, että Morsiusseurakunta otetaan ennen vaivan aikaa täältä pois. Ja se tapahtuu silloin, kun ei kukaan odota, kun se on niin, että sanotaan jopa niin, että missä hänen tulemuksensa viipyy. Missä se hänen tulemuksensa viipyy? 70-luvulla, kun minä tulin uskoon, niin silloin puhuttiin melkein joka kokouksessa, että Jeesus tulee pian, oletko valmis?
oli lyhtypylväissä isoja julisteita. Jeesus tulee pian. Oletko valmis? Ja se synnytti myöskin uskovissa sitä, että uskovat tilaisuuksiin, kun he tulivat, ja kun sitä painotettiin, että Jeesus voi tulla minä hetkenä tahansa, ylöstempaus voi tapahtua minä hetkenä tahansa, se ei ahdistanut ihmisiä, mutta se päinvastoin johdatti ihmiset kokonaiseen parannuksen tekoon ja puhdistautumaan. Ja alttarit oli täynnä ihmisiä, jotka tekivät parannusta ja laittoivat asioitaan kuntoon, että he olivat valmiita, kun Jeesus tulee. Ja oli kilvoittelun vuodet, kilvoittelun aika seurakunnissa. Kilvoiteltiin, että voidaan olla valmiita, voidaan olla käyttökelpoisia myöskin Jumalan valtakunnan työssä. Ja se oli julistuksen kärkipiste kaikilla julistajilla vapaissa suunnissa. Mutta sitten alkoi vähitellen tulla aivan kuin joku ääni alkoi opettamaan, aivan niin kuin siellä kerran paratiisissa Eevalle sanoi. Onko se Jumala varmasti sanonut noin? Ei se ihan noin ole. Kuule, ajattelepas nyt vähän, että se tarkoittaa kyllä tätä, mutta se ei tarkoita tuota. Että alkutekstin mukaan se tarkoittaa tätä ja tuon tekstin mukaan se tarkoittaa tätä. Ja se on sanonut niin ja se on sanonut näin. Minä huomasin sen, kun luin aikoinaan teologiaa sen verran, että dogmatiikkaa ja homiletiikkaa. Ja kun siellä sitten luettiin, mitä aikoinaan Luther on sanonut, mitä aikoinaan Barth on sanonut, miten psykologinen opetus sanoo, mitä se ja se sanoo, mitä se sen menee aivan niin kuin, että sieltä pitää itse sitten noukkia, että mikähän se nyt mahtaisi olla, että se saattaa olla tuo tai tuo tai tuo tai tuo, eikä ole mitään varmaa. Ja siinä sitten saarnat alkoivat muuttua jotenkin vaan sellaisiksi niin kuin enempi sellaisiksi, että niin kuin erässä isossa seurakunnassa vuosia sitten olin, ja olin sitten saanut sydämelle puhua Jeesuksen palusta, siinä mielessä ei varsinaista palusta, vaan ylöstempauksesta ennen sitä, koska sen ylöstempauksen jälkeen, kun alkaa karitsan häät, ne kestävät 7 vuotta, ja sen jälkeen Jeesus tulee takaisin Öljymäelle sinne, mistä hän lähti tuhansine pyhineen. Mitkä on ne tuhannet pyhät? Ei ne ole enkeleitä. Ne on Morsius-seurakunta. Tuhansine pyhineen hän tulee. Me tulemme Jeesuksen kanssa Öljymäen. Me tulemme tänne. Ja Jeesus Kristus ottaa hallintavallan tässä maassa, tällä pallolla. Tämä pallo kestää vielä ainakin 1000 vuotta, koska hän perustaa tänne 1000-vuotisen valtakunnan. Niin että nämä ilmastointoilijat ja hysteriat, nämä nyt saisi jättää romukoppaan. Tuntuu välillä siltä, että Suomessa on oma ilmastokin, kun kuuntelee tiettyjä puolueita. En minä täältä kyllä, minä kuuntelen kyllä tuolta Amerikan uutisia enempi ja sitten ruotsalaisia uutisia, mutta joskus kun kuuntelen näitä Suomen uutisia, niin tuntuu, että tietyt puolueet, ne, niin melkeinpä ne puhuu, että Suomessa on oma ilmasto, se pitäisi panna nyt kuntoon ensimmäisenä tämä ilmasto täällä. Suomen ilmasto täytyy laittaa kuntoon. Se on se pääohjelma puolueella. Että ilmaston muutokseen pitää satsata nytten budjetista ainakin 1/2, että saadaan tämä Suomen ilmasto kuntoon. Sitten seuraavana on tämä hirvittävä velka, kun Suomi joutuu vissiin ottamaan 6 miljardia velkaa joka vuosi, että pystyy edellisistä veloista maksamaan korot. Ja koko ajan otettava lisää velkaa. Ja työttömiä lisääntyy, firmat menee konkurssiin. Nyt onkin rakennustyöalalla, rakennusfirmoja on mennyt aivan niin kuin sarjana konkurssiin. Hirvittävät konkurssiaalot on tulossa ja talous on aivan kuralla. Mutta ilmasto pitää saada ensin kuntoon.
ja sitten voidaan ajatella jotain muita asioita ja miten työttömyyttä saadaan vähennettyä. Voi hyvät ihmiset, sanon minä. Kaksi miestä jossain raataa pellolla. Kaksi miestä kyntää maata auralla. Toinen heistä uskoo taivaan Jumalaan. Toinen välitä ei pelastuksesta. Silmän räpäys ja ylös temmatti. Toinen miehistä, toinen jätettiin. Kaksi naista jossain maailman äärillä jauhaa jyviänsä käsikivillä. Kaksi äitiä vaan toinen heistä on uskova ja toinen aivan suruton. Silmän räpäys ja ylös temmatti. Toinen äideistä, toinen jätettiin. Kaksi ihmislasta lepää vuoteella. Toinen heistä nukkuu unta rauhaisaa. Herran siunauksen on hän nukkunut. Toinen kurjutan on vielä kironnut. Silmän räpäys ja ylös temmattiin. Toinen nukkujista toinen jätettiin. Jatkuu elämä ja pauhaa kansat maahan. Seuraa sodat, rutot, taudit kauheat. Etsii kansakunnat sanaa Jumalan. Mutta myöhäistä enää katua. Silmän räpäys ja ovi suljettiin. Ovi, jonka ohi usein kuljettiin. Tätä laulua lauloin jossakin tuolla Etelä-Suomessa ison seurakunnan sunnuntai-aamutilaisuudessa muutamia vuosia sitten. Ja minulla oli hätää puhua tästä, että Jeesus voi tulla minä hetkenä tahansa, ylöstempaus voi tapahtua minä hetkenä tahansa ja meidän tulee olla valmiita, kun Jeesus tulee. Ja tietysti kaikki, jotka olemme Herralle elämämme antaneet ja uudesti syntyneet, minä uskon, että me lähdemme siinä joukossa ylös. Mutta että on kaikki varmasti antanut elämänsä Herralle ja saaneet syntinsä anteeksi. Ja oli oikein sillä tavalla, niin kuin nyt evankelistalla on joskus aina semmoinen melkein niin kuin itkukurkussa, kun on niin hätää ja oikein Jumalan henki valtaa semmoisella hädällä, tuskalla sieluista, niin kuin ennen vanhaa puhuttiin. Ja minä olin osuuten jo, siellä oli hirmu paljon ihmisiä ja mä onneton sitten innostuin sunnuntai-aamukokouksessa, joka oli niin hieno kokous muuten ja rauhallinen. Ja sitten seurakunnan pastori meni siihen puhumaan ja sanoi, että onpa tämä merkillistä, että Renellä on ihan sama aihe kuin hänelläkin. Ja sitten hän otti hyvin sillä tavalla varovaisesti, rauhallisesti, alkoi puhumaan tästä Jeesuksen paluusta, mutta sitten hän varoitti, sanoi ihmisille, että mutta otetaan nyt ihan, että älkää nyt ahdistuko tästä, mitä Rene on puhunut, että ettei vaan ketään ahdista tämä. Voi hyvä, mitä se veli puhuu? Ahdista. Ei kai tämä nyt ahdistuksen asia ole. Tämähän on ilon asia. Eikö niin? Se on suuri ilo, kun Jeesus tulee. Halleluja, mä odotan joka hetki, että tulee Herra Jeesus Maranata, että pääsin jo täältä sinne kultaiselle kadulle ja siellä, missä ruusutkaan ei koskaan kuole. Olla niin kuin rauhallisempia eikä huutaa.
vähän semmoisia kauniimpia lauluja. Mulle joskus silloin kauan sitten joku sanoikin, että Rene, jos sinä laulisit vähän, että aina sä niistä Golgatan verestä laulat ja aina sä niitä verilauluja, ristilauluja, että jos sinä laulisit vähän niin kuin kauniimpia lauluja, niin levyjäskin menisi paremmin kaupaksi. Onneksi mä oon niin itsepäinen ja mä aina pidän kyllä, jos mä jotakin saan päähän, niin sitä ei kyllä muuta edes mun vaimoni. Joskus mun vaimoni kyllä voi muuttaa se ja muuttaakin yleensä. Ja se on hyvä, että minulla on viisas vaimo. Herra on siunannut mulle viisaa vaimoa. Ja hän kiertää mun kanssa tuolla Aasian maissa nyt ja hän on mun sihteerin ja hoitaa mun käytännön asiat. En mä sinne enää yksin lähtisikään. Minä seikkailin siellä yksin parikymmentä vuotta Aasian, kaikki Aasian maat kiersin ja kun lapset oli pieniä, meillä on 4 lasta ja hän hoiti lapset kotona. Eikä ollut mahdollista lähteä, mutta nyt kun ne lapset on omat perheet niillä ja me vaan kahdestaan olemme, niin nyt hän pääsee mukaan ja se on valtava asia, että voimme yhdessä mennä. Niin joka tapauksessa niin ollut innoissani tästä ja innostunut aina ja edelleen innostun tästä puhumaan ja laulamaan näitä Jeesuksesta, siis Jeesuksen sovitustyöstä puhuvia lauluja. Golgatan veressä voima on. Voima niin siunattu verraton. Minä levytin tämän laulun myöskin joskus 2010 paikkeilla muistaakseni. Ja se levy myi kultaa heti. Ja tämä Golgatan veressä voima laulu oli siinä levyllä. Ja nytten sitten tietysti kun joku on laittanut vähitellen ja jotkut ihmiset vähitellen laittanut minun laulujani sinne nettiin, sinne YouTubeen, niin sieltä ne löytyvät kaikki, katsokaa sieltä ja kuunnelkaa sieltä, se ei maksakaan mitään. Niin mä oikein säikähen, kun yhtenä päivänä katsoin, että mitähän sitä Golgatan veressä voima laulua on ladattu, niin mitenkä paljon sitä on kuunneltu siellä? Yli 300 000 kertaa. Saavuin kerran luokse Golgatan laulua. 220 000 kertaa. Muita yli 100 000 kertaa. Hyvänä, ihmiset haluaa kuunnella näitä lauluja, jotka antavat vastauksen meidän ongelmiimme, johdattavat meidät hänen luokseen, joka antaa meidän syntimme anteeksi. Koska ainoastaan Jeesuksen veressä ja Jeesuksen sovitustyön kautta ihminen voi vapautua ja saada syntinsä anteeksi. Ei humanistisilla, psykologisilla selittelyillä, eikä terapioilla. Anteeksi, jos täällä on ammattiauttajia, jos siellä netin ääressä myöhemmin on ammattia. Jatkakaa työtä, niin minä en väheksy sitä. Joskus tarvitaan terapia. Mutta jos aina puhutaan vain terapiasta ja lisää tulee terapeutteja ja kaikki hoitaa toinen toisiaan, kukaan ei enää voita sieluja eikä tee työtä. Ei tästä tämän kummempaa tulee. Mullakin oli vähän leluja pienenä. Mutta jos mä aina sitä puhuisin, että mulla oli leluja pienenä ja mä oon tämmönen kuin oon. Ja oli niin vaikeeta se lapsuus ja oli semmoista ja päähän potkittiin ja ilmaa heitettiin eikä aina otettu kiinni. Niin jos mä aina siitä puhuisin, niin eihän tästä tulisi yhtään mitään. Tämmöisenään on mentävä, tämmöisenä huonona ja heikkona oltava monta kertaa ihmisten edessä. Mutta kun hyvänen aika, eihän tässä olla priimaa enää. Mutta mä olen päättänyt, että vaikka tässä 72 seuraavana täytän, niin minä olen päättänyt sen, että niin kauan kuin mulla kitara pysyy kädessä, minä haluan julistaa Golgatan veren voittoa. Sitä sanomaa, joka voi muuttaa ihmisen, joka voi vapauttaa syntisen, joka voi pelastaa ihmisen, joka voi parantaa sairaan, joka voi muuttaa koko seurakunnan, koko yhteiskunnan, koko maailman, koska Jumala pitää huolta työstään. Ja valittujen luku täytyy tulla täyteen ennen kuin
ylöstempaus tapahtuu. Ja se on, voi olla ihan muutamasta sielusta kiinni. Ja kun valittujen luku on täys, Herra tulee hakemaan morsiusseurakunnan pois ja alkaa karitsan äät. Ja sinä aikana tietysti sitten vaivan aikana, ketkä tänne jää, uskovatkin, jotka eivät olleet valmiita, sinä aikanakin on mahdollisuus kyllä vielä pelastua, mutta marttyyri kuoleman kautta. Nyt voi vielä tulla niin kuin hyvänä aikana uskoon ja pelastua ja päästä sinne karitsan häihin. Siellä ilmestyskirjan toisessa luvussa siellä on seurakunta. Jeesus sanoi, että kaikki muu on hyvin seurakunnassa, mutta yksi minulla on sinua vastaan. Efesoksen seurakunta. Siellä on näin, minä muistan kyllä näin. Mutta yksi asia Jeesus näkee on vastaan hänen tahtoaan. Jopa niin, että jos ei tee parannusta, hän joutuu siirtämään lampun jalan syrjään ja ottamaan jotain muuta käyttöönsä ja viemään työnsä päätökseen. Ja Jeesus sanoi erään kerran siellä, kun opetuslapset tulivat Öljymäen rinnettä alas ja kansa hurrasi Jeesusta ja opetuslapset iloitsivat ja riemuitsivat ja huusivat ja ylistivät Jeesusta. Variseukset sanoivat, että sanottule noille opetuslapsille, että pitävät suunsa kiinni. Jeesus sanoi, että jos nämä eivät huutaisi, niin kivet huutavat. Ja Jumala voi panna kivetkin huutamaan. Ja tällä hetkellä tätä kivien huutoa jo alkaa kuulumaan. Mel Gibson aikanaan tuo Hollywoodin yksi johtavia näyttelijöitä teki silloin 2000-luvun alussa. Hän teki tuon elokuvan Jeesuksen elämän 12 viimeisestä tunnista. Ja se oli siis niin korkeatasoisesti tehty Hollywoodin tekniikalla. Ja se oli sellainen elokuva, josta sanottiin, että kun Billy Grahamkin meni katsomaan tuota elokuvaa, niin nähtyään tuo elokuva, hän tuli itkien pois sieltä elokuvateatterista, hän itki. Ja tuon elokuvan vaiheet oli sellaiset, että Mel Gibson tarjosi tuota elokuvan siis tuottamista ja kustantamista eri yhtiöille siellä Hollywoodissa. Kukaan ei ottanut. He ajattelivat, että tämä ei myy. Ja Mel Gibson maksoi omista rahoistaan ja sai siihen jotain muita maksamaan vielä lisäksi, mutta suurin osa omista rahoistaan maksoi kaiken. Ja se tehtiin hyvin. Ja tuona aikana tämäkin, joka näytteli Jeesusta, hän tuli elävään uskoon. Hän todistaa nyt ympäri maailmaa, kertoo sitä, mitä hän koki tuossa ristillä. Että hän todella koki Jeesuksen sovitustyön siinä omallekin kohdalleen. Ja hän todistaa ympäri maailmaa tästä. Ja tuosta elokuvasta tuli maailman menestys ympäri maailmaa. Se oli kassamagneetti joka puolella maailmaa. Ja Jumala, tietysti Mel Gibson sai siitä paljon myös sitten varoja itselleen, koska kukaan ei ottanut sitä. No nyt hän on monta vuotta tehnyt. Hän on monta vuotta tehnyt elokuvaa jatkoa tälle. Siis siinä kuvataan Jeesuksen ylösnousu ja ne vaiheet, mitä Raamattu puhuu. Ne seuraavat vaiheet, mitä tapahtui sitten. Ja se pian ensi vuoden keväällä ilmestyy. Siitä on jo trailereita tuolla YouTubessakin ja häntä on haastateltu. Ja se tulee olemaan varmasti teknisesti kaikella tavalla se tulee olemaan jotain huipputasoa ja siinä on, se on viimeisen päälle tehty hyvin. Ja tämä minä olen ajatellut, tämä on jonkunlaista kivien puhumista tänä päivänä.
Jumala panee kivetkin huutamaan, koska hän rakastaa ihmisiä niin paljon. Mutta joka tapauksessa niin tässä Efesoksen seurakunnalle sanotaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Se minulla on sinua vastaan. Olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Kun ajatellaan sitä, että seurakunta, joka otetaan Karitsan häihin, se on siis morsian. Seurakunta on morsian ja ylkä on Jeesus, sulhanen on Jeesus. Ja jos morsian ei enää odota ylkää, on menettänyt rakkautensa ylkään. Ei odota ylkää enää. Ei siis rakasta enää ylkää, sitä sulhasta, joka on tulossa. On se hirvittävä asia. Sulhane on tulossa ja on valmistanut häät sinne ja kaikki on laitettu valmiiksi. Ja hän lähtee hakemaan morsiantaan ja morsian ei odota enää sulhasta. Morsian on sanonut ajat sitten jo, no ei sitä sulhoa tullut. Ei hän tuota tullut. No mitäpä tässä enää odottaa? On se järkyttävä tila. Mutta on kuitenkin niin, että Pyhä Henki toimii täällä edelleen, joka muistuttaa tästä. Ja moni ihminen, moni uskova tekee parannusta ja tulee lähelle Jeesusta, lähelle ristiä. Ja kokee uudistumisen, kokee Jeesuksen verellä pesun. Ja moni maailmasta tuleva ihminen, kun antaa elämänsä Jeesukselle, kokee sen ensirakkauden, palaa siitä tulesta ja säilyttää sen tuleen. Siitä koostuu se morsiusseurakunta, laaja seurakunta ympäri maailmaa, joka kulkee sydämeltä sydämelle. Ja minä tiedän, että se hetki, kun tulee pasuuna kajahtaa. Ja ensin Kristuksessa nukkuneet nousee ylös. Ja sitten me, jotka olemme jäljellä, nousemme heidän kanssaan tuuliin ja pilviin sinne Herraa vastaan. Ja saamme aina olla hänen kanssaan. Nämä ovat tulevat näkymät, joita minä odotan koko ajan tapahtuman. Siihen ei tarvita enää mitään ajan merkkejä. On merkillistä yksi asia. Vapaissa suunnissa myöskin Suomessa oli yhtenäinen käsitys näistä lopun ajoista, siis tästä ylöstempauksesta ja sitten Jeesuksen paluusta tällä tavalla, niin kuin olen nyt sanonut, vielä 30 vuotta sitten. Oli yhtenäinen käsitys, mutta sitten alkoi tämä, no ei se ihan noin ole, alkoi tulla nämä järjen päätelmät, jotka valtasivat enemmän ja enemmän myös vapaiden suuntien julistajia. Ja tulos on nähtävissä tänä päivänä. Seurakunnat ei enää kasva, vaan seurakunnat ammottavat tyhjyyttä. Ihmisiä ei enää tule uskoon, eikä kasteta, eikä liity seurakuntaan. Nämä on järkyttäviä tilastoja. Nämä eivät ole minun mielipiteitä, vaan järkyttäviä tilastoja täällä Suomessa. Mutta minä olen 2 viikon päästä tuolla taas tuolla Aasiassa, Singaporessa, jossa Jumalan tulet palaavat. Ja sitten sen jälkeen menemme siitä 2 tunnin lenton Jakartaan, jota minä odotan eniten tällä hetkellä. Indonesia, Jakartan kaupunki, siellä on 11 miljoonaa ihmistä yöllä, 13 miljoonaa päivällä.
niin paljon tulee töihin sinne päivällä. 7 kaistaa menee kaupungilla yhteen suuntaan. Kaistoja, siellä on mopot ja siellä on limousiinit ja autot. Ja siellä on mopon selässä monta kertaa isä, äiti ja 2 pientä lasta. Ja eikä näytä olevan kypäräpakkoa. Ja siellä kuitenkin tuossa maassa, joka ei ole sinänsä muslimimaa, mutta siellä on valtaosa muslimeja, niin siellä 285 miljoonaa ihmistä on siis Indonesiassa, kuulitte ihan oikein, 285 miljoonaa ihmistä. Niin yksi tilasto kertoi tässä joku aika sitten, että noin 2 miljoonaa muslimia joka vuosi kääntyy antaa elämänsä Jeesukselle. Seurakunnat kasvavat, seurakunnat on eläviä. Ja olen siellä esimerkiksi tuo ensimmäisen, siinä olemme 1,5-2 viikkoa siellä seurakunnissa olen sunnuntaisin, mutta sitten viikolla olen parissa, ainakin 2 tai 3 aamulla aikaisin tämmöisessä Full Gospel Businessman ryhmä, tämmöinen niin kuin Stelk Suomessa, niin siellä ne on uskovaisia liikemiehiä ja tällaisia liikealan ihmisiä, jotka kokoontuvat kerran viikossa johonkin ravintolaan kiittämään aamulla ennen töihin menoa Herraa. Osa on tietysti eläkellä jo, mutta osa menee töihinsä siitä sitten. Ja tilaisuus alkaa aikaisin aamulla. Ja se ei ole mitään, että no rukkoillaanpa vähän ja sitten puhutaan muita asioita. Ei, vaan ne ylistää Herraa, siellä kiitetään Herraa, ne pyytää aina joku puhuja ja laulaja niin kuin minä, ja siellä on lauluryhmä kanssa, ja se on valtava meteli siellä on, kun ne veljet ylistää ja palvoo Herraa ennen kuin ne menee töihin, ja ne palaa ja ne elää. Niitä tällaisia 50 miehen ryhmiä pelkästään Jakartan kaupungissa on 200. Voitte vaan vähän väläystä tästä, että miten tuolla maailmalla Jumalan tulet palavat. Tämä Eurooppa ja näpään Pohjola, nämä ovat tällä hetkellä parasta lähetyskenttää siinä mielessä, että täällä on niin hiljaista, niin hiljaista, niin hiljaista hengellisesti. Ja se minua itkettää. Tää evankelistana. Voi miten minä murehdin. Jotenkin minä samaistun tuohon, mitä minä luin. Kun Jeesus katsoi Jerusalemin kaupunkia, hän itki. Hän itki. 30-luvun 3 vuotta. 3 vuotta aikaisemmin Viipurin kaupungissa 30-luvulla oli mies, josta sanottiin nimellä Karjalan profeetta. Hän oli nimeltään Mikko Reponen. Hän oli kalastaja, ammattikalastaja. Hänellä oli kalakauppa Viipurissa. Hän asui vaimonsa kanssa siellä. Minun vanhempani asuivat siellä siinä sitten jossain vaiheessa myöskin just ennen kuin Viipuria alettiin pommittamaan. Ja minun veljeni syntyi Viipurin sairaalassa. Mikko Reposen vaimo kuoli yllättäen ja Mikko sen seurauksena uskovaisena miehenä hän myi talonsa. Hän myi kalakauppansa, hän myi kaiken mitä hänellä oli ja luovutti koko omaisuutensa köyhille. Ja hänestä tuli saarnamies, joka kiersi. Ja hänen profetiansa toteutuivat monesti järkyttävän todellisesti ja täydellisesti. 3 vuotta ennen kuin Viipuria pommitettiin ja Viipurin tuomiokirkko pommitettiin maan tasalle. Venäläinen pommikone sattui juuri pudottamaan pommin tuomiokirkon yläpuolelle ja kirkko meni maan tasalle. 3 vuotta aikaisemmin
Jumalan palveluksen, kesken Jumalan palveluksen Mikko Reponen menee kirkon käytävälle ja huutaa. 3 vuoden päästä tämä kirkko menee maan tasalle. Ja vieraan vallan miehet, sotilaat kävelevät Viipurin katuja. Mikko Reponen tietysti viedään välittömästi ulos, nostetaan syyte Jumalan palvelusrauhan rikkomisesta. Ja Mikko huutaa vielä ovella kirkkokansalle, nyt viedään Mikkoa, mutta teitä viedään pian ja teille tulee kiire. Ja niin kävi, kun minun äitini kertoi, kun minä olin jo syntynyt siellä Joensuussa, kun he olivat ruokailemassa Viipurin kodissa. Ja ovelle koputetaan. Ja sotilas seisoo ovella ja sanoo, että teillä on 1,5 tuntia aikaa lähteä rautatieasemalle. Ja äitini itki ja sanoi, sitten lähdettiin evakkoon. 1,5 tuntia oli aikaa. Hän sai minun veljeni Raimon kainaloon, joka oli syntynyt juuri, ja arvoesineet. Ja sitten jouduttiin tulemaan siellä junan vaunussa tänne Laihialle asti evakkoon. Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Ja Jumala on kärsivällinen Jumala. Jumala on rakastava Jumala. Mutta minä koen, Jeesus itkee Suomen kohdalla tällä hetkellä. Mutta olen ajatellut sitä Raamatun kohtaa, mitenkä Jumala sittenkin on armollinen vielä senkin jälkeen, kun hän on lausunut jo tuomionsa. Nimittäin siellä on kohta, kun Joona lähti sinne lopulta sitten vastoin omaa tahtoaan. Jumala vei hänet sinne sen kaupunkiin. Ja hän siellä sitten saarnasi tuon ison kaupungin katuja, että tämä kaupunki tuhoutuu. Hän saarnasi päivästä toiseen, mutta 3 päivää kun siinä meni, kun hän kulki kaupungin läpi, se oli iso kaupunki. Ja siinä kävi niin, että koko kaupungin väki, kuningasta myöten kaikki, tekivät parannusta. He tekivät kaikki parannusta. Ja Jumala katui sitä, mitä oli meinannut tehdä. Hän antoi aikaa vielä tuolle kaupungille. Hän armahti tuota kaupunkia. Tässä tarkoitti sitä, että koko kaupunki kääntyi Herran puoleen. Ja siinä Jumala antoi armoaikaa. Samoin kuningas Hiskialle Jumala sanoi, että sinulla on toimita tavarasi talossa, sinä lähdet tästä ajasta. Ja Hiskia rukoilee, Jumala, armahda minua, anna minulle vielä aikaa. Ja hän sai 15 vuotta lisää aikaa. Kyllä Jumala voi armahtaa, mutta Jumala on kaikki mahdollista. Hän on hyvä Jumala, hän on armollinen Jumala. Hän on rakkaus, Jumala on rakkaus, mutta rakkaus ei ole Jumala. Jumala on myös kiivas Jumala. Hän on tuomion Jumala myös. Ja kun niin kuin tässä lauloin tämän laulun, silmän räpäys ja ovi suljettiin, ovi jonka ohi usein kuljettiin. Nimittäin kun Noa oli mennyt arkkiin, Noa kun rakensi tuota arkkia, yli 100 metristä pituista laivaa, kuivalle maalle ei ollut vettä lähelläkään. Kyllä siinä 120 vuoden aikana, kuulkaa, moni kävi ilta, että menivät naapuriin ja sanoivat, että lähetäpä iltakävelylle ja kuulkaa, niin käydään katsomassa sitä hullua, joka rakentaa sitä arkkia.
Nyt se on rakentanut sen niin isoksi, että se on yli 100 metriä, että on siinä hullu mies. Ei ole vettä lähelläkään eikä mitään. Eihän tässä ole mitään hätää. Ja se vaan saarnaa, että kohta tulee loppu. Mutta sitten 120 armon vuoden jälkeen, mikä Jumala antoi armon aikaa ihmisille tehdä parannusta ja kääntyä Jumalan puoleen. Ei kukaan kääntynyt muu kuin Noan perhe, 8 henkeä, jotka palvelivat elävää Jumalaa. Ja he menivät arkkiin. Eläimet pareittain joo sinne vei. Ja kun Noa oli mennyt arkkiin, niin Raamattu sanoo, sen jälkeen Herra sulki arkin oven. Herra sulki arkin oven. Siihen päättyi sen ajan ihmiskunnan armon aika. Oli myöhäistä enää katua. Oli myöhäistä enää koputtaa sinne arkin oveen. Kun sato, siinä varmasti moni kävi repimässä arkin ovea auki, mutta se oli myöhäistä. Oi ihmiset, kauan ei aikaa. Nauttia synnistä voi. Vielä voi hän anteeksi antaa synnit, jos hyljätä voit. Tällainen Jumala meillä on. Hän on armollinen Jumala. Jeesuksen tähden hän armahtaa meitä. Vielä tänäkin päivänä hän haluaa koota meitä niin kuin kanaemo poikasensa siipiensä suojaan. Hän haluaa ottaa meidät niin kuin psalmi 91. Hän haluaa sulillansa suojella meitä. Hän haluaa antaa meille turva ja rauha ja levon. Hän haluaa koota meitä. Hän haluaa antaa meille elämän ja yltäkylläisen. Hän on hyvä Jumala, mutta kun ihmiset ei tahdo. Ja lähden siihen maahan, missä ruusutkaan ei koskaan kuihtu. Taivaan kaupunki mä kuljen. Sinne synti pääsee. Elon puu siellä aina kukkii. Siellä ruusut kuihdu ei. Täällä kukkivat ne hetken, sitten kuollen kuihtuen. Taivaan kaupunkiin mä kuljen. Siellä ruusut kuihdu ei. Vaikeudet täällä kohtaa. Aha, paulojankin tuu. Kiusauksia ei sillä, missä ruusut kuilu ei. Täällä kukkivat ne hetken, sitten kuollen kuihtuen. Taivaan kaupunkiin mä kuljen.
siellä ruusut kuidu ei, valkopuvuissansa rakkaat Jeesustamme ylistää. Ottavat he mua sinne, missä ruusut kuihdu ei. Halleluja. Näskä ruusor alrifana, ingen frosnat dem förstör, till en stad jag är på vandring, dit där rosor aldrig dör. Täällä kukkivat ne hetken, sitten kuollen kuihtuen. Taivaan kaupunkiin mä kuljen, siellä ruusut kuihdu ei. Kiitos Herra siitä, että meillä on mahdollisuus sinun sovitustyösi tähden ja sinun veresi vuodatuksen tähden Golgatan ristiin. Kun sinä sovitit meidän syntimme, ja rikkomuksen. Sen tähden meillä on mahdollisuus päästä sinne kultakaupunkiin, siihen maahan, missä ruusutkaan ei koskaan kuihdu, missä on kaikilla hyvää olla, missä me saamme olla aina ja iankaikkisesti sinun kanssasi, missä ei ole enää aikaa. Herra, kiitos siitä, että siunaat jokaista täällä läsnäolija tässä tilaisuudessa. Näet siellä netin ääressä ne monet. Herra, kiitos siitä, että sinä annat vielä syntejä anteeksi täällä maan päällä. Ja sinä armahdat jokaista, joka sinun tykösi tulee, sinun luoksesi tulee, sinä ketään työnnä pois. Ja nyt minä rukoilen tässä tämän, vain tämän niin sanotun syntisen rukouksen. Kiitos Herra Jeesus, että saan tulla luoksesi tällaisena kuin olen. Kadun syntejäni ja pyydän, anna minun kaikki syntini minulle anteeksi. Kiitos, että otat omaksesi ja annat minulle sinun rauhasi. Kiitos, että varjelet omanasi ja viet minut kerran taivaan kotiin. Aamen, aamen ja aamen.